Tervehdys Esko TV kanavalta Mulla on täällä jälleen kerran Petteri Kallonen tässä keskustelemassa tietynlaisista asioista. Ja nyt otetaankin kinkkinen juttu. Moni ei tiedä, mikä on Osman käämi. Mahdatko Petterikään tietää? Are you listening? Damn. Öö, niin, sehän on hieno juttu, se Osman käymi, En kuulostaa tiedä, kerro mulle, se kuulostaa. Se on veikata, se jotenkin liittyy kasvitieteellisiin asioihin. Joo, ei, ei, ei kuitenkaan tullut elektroniikkaa mieleen, kun on äh, tota, käämistä kysymys. Joo, tota, sitä sanaa, mikä sana se on, mistä se on tullut, niin sitä on mietitty, että se li, saattanut liittyä johonkin köydenpunontaan tai muuta semmoista. Miksi osmankäämi on nyt sitten niin tapetilla, niin johtuu siitä, että Suomessa kehitellään tyynyjen täytteitä tai kaikenlaisten patioja ja muiden täytteitä, makupussien täytteitä, niin semmoinen firma tai yhteisö on alkanut sen startup kuin Fluff stuff. Eli fluff, mm. stuff, jos kirjoitetaan niin kuin suomalaisittain. Ja tuota, se, mä pistän tähän kuvia, että mikä se osmankäymi on. Ja tuota, ne, jotka on asunut joko rannalla tai kosteikkojen läheisyydessä, niin tietää sen kasvin. Eli kyseessähän on tämmöinen pitkä, korkea, heinämäinen, tietyllä tavalla heinämäinen korsikasvi, jonka toisessa päässä sitten kun siemenet on kehittynyt, niin on sellainen ruskea pallukka. Ja sitten talven aikana tai syksy, syksyllä, niin se rupeaa purkautumaan, jos sitä vahingossa, vahingossa tai niin kuin jotkut tekee, on tehnyt, minäkin on tehnyt, niin vie kotiin sisälle, pistää maljakkoon kuivana ja kun se vähän aikaa sisällä on kuivannut, niin viikon kuluttua se pölläyttää semmoisen siemenpilvet oksat pois. En muista, montako sata tuhatta siementä sieltä tulee. Miltäs tämmöinen osmankäämi tyyny kuulostaisi? Öö... No niin, tämä on aika uutta meikäläiselle. Tota, en ole hirveästi perehtynyt asiaan mutta kuin mitä sä tässä äsken mutta En mä tiedä siis. Kai mm, oman tämmöisen alan tai kiinnostuksen kohde, jos on tällainen, niin en mä tiedä. Kiinnostaa, heitä pallo sulle. Kiinnostaako Joo, tämä on, tätä tutkitaan Aalto-yliopistossa, eli teknisessä korkeakoulussa, entinen teknisen korkeakoulu, jonka meikäläinenkin mm. on joskus käynyt. Vies, niitä vanhoja rakennuksiakin on, mutta kampus on muuttunut aivan huikeasti sitten tässä viimeisten viiden vuoden aikana ainakin. Ja, ja tota, joo, sitä tutkitaan siitä syystä, että se olisi ekologinen vaihtoehto höyhenille. Untuville, tai untuville lähinnä, siis niille kaikkein kevyimmille systeemeille, niin, niin tota, sitä mietitään just, että kuinka paljon sitä tarvitaan, että, että saisi täytettyä. Niin joku täytetty erilaisia juttuja, jossakin oli laskettu, että 25 000 hehtaaria, kun viljelee kosteikkoja, ja sitten se sitoo vielä haitallista mm. hiilidioksidia, Saataisiin monta miljoonaa tyynyä aikaiseksi. Eli siitä saisi teollisen tuotannon. Siis vielähän sitä ei tehdä. Nyt tutkitaan erilaisten ihmisten mm. taholta sitä, että mitä voisi tehdä. Tämä on tämmöinen näin. Mutta minusta aivan huikea juttu. Mäkään en tiennyt sitä, että sen kasvin versoista, siellä silloin kun se on nuori, niin siellä on. Persojen sisällä on sellaista valkosta tavaraa, jota pystyy käyttämään ruuaksi. Samoin juuria käytetään ruoaksi tai käytetty joskus aikoinaan ruuaksi. Ja taitetaan mm. Australiassa käyttää vieläkin. Mutta no tämä oli niin kuin lähinnä tämmöinen tietoisku, että kaikkea kummallista voi keksiä, kun pitää silmät auki ja pohtii näitä mahdollisuuksia. Ja mä oon aina kiinnostunut tämmöisistä uusista keksinnöistä, niin kuin voi sanoa niin tota minua, minua kiinnostaa kaikki tämmöiset, siksi mä otin tämän asian esille. Joo, no, kyllä tässä tuli uutta, uutta ainakin itselleen paljon, että ei kauheasti noi, nostaa niin kuin käden ylös, että ei tämä kasvitiede ei ole kyllä hirveän lähellä sydäntä. Kyllä itselleen. Joo, se, joo on, tota, tää on, tähän ihan loppuun ennen kuin lopetetaan tämä, niin sanon vielä se, että itse aikoinaan keräsin, omaan kasvistoon. Kerättiin siis kasvia, kuivatettiin ja sitten laitettiin, se, asetettiin se tietyllä tavalla sinne. Laitettiin laput siinä, jossa luki tieteellinen nimi latinaksi ja, ja heimot ja muut tämmöiset mm. kasvupaikka ja mistä se on otettu ja kaikkea tällä. Mm. Mä sain siitä kasviosta kympin ja sitten tuli tentti, jossa ei tarvinnut ottaa kuin 80 kasvia vaan koska se oli muuttumassa se systeemi ja Mä hölmö otin ne kaikki 80, ja mulla oli 40 semmoista, jotka mulla oli vähän vaikeampia muistaa. Ja mun kaveri, koulukaveri, jonka oli mua vastassa, niin se ei tiennyt juuri mitään kasveista. Se valitsi kaikki ne kasvit tentattavaksi, jotka sille oli täysin outoja. Ja tota, mä erehdyin yhdessä kasvissa yhden nimen osalta ja sain siitä tentistä yhdeksän puoli ja olen vieläkin siitä katkera, koska mä olin oikeasti 10 10 plus osaaja, eikä kerättiin kyllä. Sitten keräsin myöskin parille serkulle ja velille ja kaikkea muuta tämmöistä ja niistä joku sanoi, että voisiko käyttää minun kasveja, niin mä sanoin, että ei voi, että tuota, kerätään uudet. <laughs> Mutta Selvä. se pointti on siinä, että jos sulla on lapsia, siis nyt puhun katsojille, että jos sulla on lapsia, niin kun tiedät jotain asioita, niin opasta. Esimerkiksi kasveissa lähtien vaikka voikukasta ja niin edelleen liikkeelle. Samoin linnuista, talitintti, sinitintti. Mä teen sitä nyt pojanpojille ja, ja aikoinaan on tehnyt sitä lasten kanssa niin, että on kertonut, että mikä toi on. Ja mun isä kertoi taas mulle, ja hän muisti latinalaisia nimiä paljon. Ja kyllä mäkin muistan, että jos tässä äkkiä sanotaan, mikä on Aho Mansikka, niin se on ja Veska. Ja tota, linnoista taas, niin mikä on Huuhka ja se on Bubo Bubo, siis nämä on latinaa. Tämä ei ollut vaan ne tulee, ne tulee, tuolta selkärangasta noi tiedot. Että, tuota, se on niin kuin metkaa ja jos ruvetaan kauheasti enemmän kysymään, niin vaikka muutakin tämmöisiä, sinivuokot ja valkovuokot ja kaikki tämmöisetkin tulisi hyvin äkkiä mieleen. Että okay. tota, niitä tentattiin aika paljon ja ei, ei, ei se ole hyvä, ei kun huono asia ollenkaan kenenkään opi, opiskella tämmöisiä asioita ja, ja tuota katsoa, että ja, ja varsinkin jos puutarhaa hoitelee, niin, niin siellä sitten huomaa kaikenlaista. Kiitoksia kaikille, jotka on tänne asti jaksanut katsoa ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja palataan näihin juttuihin myöhemmin. Jep. Kiitos, moi. Mor